Ja seuraavaksi me sukelletaan vähän toisiin maisemiin, sukelletaan digitaaliseen pelaamiseen, joka onkin aika iso osa monen nuoren elämää nykypäivänä. Mediakasvatuksen suunnittelija ja pelikasvatuksen asiantuntija Tommi Tossavainen Kavista tarjoilee meille seuraavaksi 5 tärkeää asiaa, jotka kasvattajan on hyvä tietää digitaalisen pelaamisen ja hyvinvoinnin kytköksistä. Eli ole hyvä, Tommi. Kiitos paljon. Joo, mä oon valikoinut tähän esitykseen semmoset 5 tärkeitä asiaa pelaajan kasvattajalle, ja nämä on ehkä sellaisia, mitkä tässä 10 minuutissa niin on semmoisia ehkä enemmän sisäistettäviä asioita kuin varsinaisia sellaisia neuvoja. Ja kun nämä ottaa haltuun, niin mun mielestä se pelaamiseen liittyvät kysymykset muuttuu enemmän arkiseksi osaksi sitä kotia ja sitä, että millaisista asioista pelaamiseen liittyen voisi sitten keskustella. Ja aloitetaan ihan ykkösellä, eli semmoisella toteamuksella, että pelaaminen on erittäin suosittua. Meillä on nyt monen vuoden ajan tehty pelaajabarometriselvitystä, ja nyt tässä tuoreimmassa selvityksessä niin on tämmöisiä aika merkittäviä lukuja, että kun puhutaan 10-19-vuotiaista, niin semmoinen 40% pelaa digitaalisia pelejä päivittäin, ja sellaisten lasten ja nuorten osuus, jotka ei pelaa ollenkaan digitaalisia pelejä, niin se on hyvin pieni tämmöinen marginaalinen vähän yli 3% ryhmä. Et pelit on, se on semmoinen valtakulttuuri tai yhtenäiskulttuuri tällä hetkellä lasten ja nuorten arjessa. Kun katsotaan sitten nuorten vapaa-aikatutkimusta, niin sama toistuu siellä, että tietokonepelaaminen, kännykkäpelit, konsolipelit, ne on jo kolmanneksi suosituin tapa viettää vapaa-aikaa. Pojilla erityisesti, eli semmoinen 85% pojista, niin nostaa sen semmoiseksi lempipuuhaksi, mihin sitä omaa aikaa käytetään. Et yhä tämmöinen esimerkiksi kuntosali ja liikkuminen luonnossa niin on suositumpia koko väestötasolla, mutta heti sen jälkeen tulee tietokonepelaaminen, että se on ohittanut musiikkiharrastukset ja lukemiset ja elokuvan ja muun tämmöisen vapaa-ajan vieton muotona. Et tämä on se syy, minkä takia kasvattajina ei voida ohittaa sitä pelaamisen merkitystä siellä nuorten arjessa, ja tämä tietysti keski-ikäistyy tämä peliharrastus jatkuvasti, kun siellä 70-luvulla aloittaneet tarttuvat tällä hetkellä uudestaan niihin pelilaitteisiin. Toinen merkittävä asia pitää mielessä on, että pelaaminen on sosiaalista. Et siinä vaiheessa, kun lähdetään sit miettimään tämmöisiä rajoittamisen keinoja pelaamiseen liittyen, niin pitää muistaa se, että silloin rajoitetaan myös niitä sosiaalisia suhteita. Useimmat pelit on verkossa pelattavissa monin peleinä, ja siinä on paljon semmoista vuorovaikutusta ja yhdessä vietettyä aikaa. Pelaajayhteisöt esimerkiksi internetissä kokoaa Facebook-ryhmät, WhatsApp-ryhmät, Discord-ryhmät, niin on sellaisia, missä sitten keskustellaan aikaa ja tavataan myös sen pelin ulkopuolella. Pelitapahtumissa kohdataan, ja ne on semmoisia yhdistäviä toimintoja. Ja sitten jonkun verran meillä on myös jo ohjattua pelitoimintaa kouluissa, nuorisotoimessa ja muualla, missä nämä pelit on se yhdessäolon, yhdessä vietetyn ajan luonteva muoto siihen. Me tehtiin just tuore selvitys, ja siellä nousi aika yllättävän isona lukuna, että suomalaisista 15-29-vuotiaista 34% käyttää jo Discordia, ja tämä on erityisesti pelaamiseen leimautunut sosiaalisen median palvelu, missä voidaan tehdä tämmöisiä omia ryhmiä ja kanavia, ja niissä sitten voidaan samalla tavalla jakaa elämää ja hakea peliseuraa. Et jos kuulette Discordista puhuttavan tai kannuista ja palvelimista ja muista, niin se voi olla mahdollista, että teidänkin kotona tätä Discordia käytetään. Kolmas asia on se, että osalla pelaajista tämä voi olla myös hyvin tavoitteellista. Että se ei ole välttämättä semmoista niin kuin vapaa-ajan viettoa, vaan siinä on joku selkeä motivaatio, että pelataan tavoitteellisesti niin kuin
yleensä urheilussakin, niin vaan pieni osa on sellaisia, jotka on sitten siellä huipulla. Mut meillä pelaajabarometrin mukaan niin semmoisia, jotka ainakin joskus on pelannut kilpailullisesti, niin on semmoinen joka 20. verrattuna siihen, että meillä 97% kuitenkin pelaa digitaalisia pelejä. Se voi olla myös striimaamista, eli sitä oman pelaamisen tämän tyyppisesti muille nettikatsojille välittämistä. Ja tämä onkin aika suosittua, sillä meillä on henkilöitä, ja tämä on 10-75-vuotiaista niin suomalaisista, niin katsojia on jo lähes 30%, jotka katsoo sitä, kun muut pelaa tietokonepelejä internetin välityksellä. Tämä on kasvava myös liiketoiminta-ala siinä mielessä, että näistä suosituista striimaajista niin voi tulla sitten ihan ammattilaisia sen suhteen, että siitä harrastuksesta tuleekin sitten myös ihan ansioita. Pelien katsominen on ohittanut jo nuorilla miehillä, oliko se 18-35-vuotiailla, niin jääkiekon katsomisen, että mieluummin katsotaan elektronista urheilua kuin lätkää silloin, kun katsotaan jotain passiivisesti. No sitten se tärkeä asia. Pelaamiseen voi liittyä ongelmia. Ensimmäinen tietysti, kun puhutaan lapsista ja nuorista, on se ajankäyttö, että se pelaaminen muuttuu niin merkitykselliseksi, että muut asiat tuntuu tylsiltä. Ei anneta sitä huomiota niille asioille, mitä ne vaatisi. Koulunkäynti saattaa kärsiä. Ja tämän tyyppisissä tilanteissa niin pelaamista pitää saada semmoisiin raameihin, että se arki sujuu. Pelaamiseen voi liittyä myös rahankäytön ongelmia, monet asiat, koska pelit on kaupallisia tuotteita, niin niissä on erinäköisiä ansaintamekaniikoita, jotka saattaa olla myös vähän tämmöisiä eettisesti arveluttavia, että myös uhkapelimaisia, että kun puhutaan lootboxeista, niin ne on tämmöisiä yllätysmekaniikkoja, missä rahaa saattaa kulua tosi isoja summia. Pelaaminen voi vaikeuttaa myös sitten arkea, sosiaalisia suhteita, suhteita vanhempiin, sisaruksiin, puolisoon, että jos se pääsee niin määrääväksi siinä arjessa. Ja sitten se, mikä on ehkä niinku iso kysymys kasvattajilla, on se, että minkälaisia sisältöjä niissä peleissä on. Nämä sisällöt voi olla esimerkiksi ikätasolle sopimattomia, että pelataan liian nuorena, liian aikuisille suunnattuja pelejä. Tai sitten ne voi olla esimerkiksi rasistisia tai sovinistisia, seksistisiä, ja tämän tyyppisten sisältöjen havaitseminen tarvii sen aikuisen kasvattajan keskusteluyhteyttä, että pystyy sitten myös kyseenalaistamaan niitä pelejä, joista tykätään. Pelaajayhteisöissäkin saattaa olla sitä, että niissä on voimakkaita mielipiteitä, toksisia mielipiteitä, vähemmistöihin kohdistuvaa vihapuhetta, ja nämä on kaikki semmoisia asioita, mitä kasvattajan tehtävä on sitten siellä pelaavan lapsen arjessa, niin koittaa kitkeä pois. Ei tarvitse jäädä kuitenkaan käsi keskelle kämmentä. Meillä on pelikasvattajan käsikirjat, jotka on tämmöinen resurssi, minkä voi ladata maksutta pelikasvatus.fi-osoitteesta. Näissä on asiantuntijoita, kymmeniä asiantuntijoita kirjoittanut satoja sivuja pelaamiseen liittyen. Ja näissä on myös sitten ongelmallisen pelaamisen kontrolliin liittyviä teemoja. Ja viimeisenä asiana muistuttaisin sen, että pelit on kulttuuria. Tässä on nyt teille pikavisa. Voitte miettiä, että montako näistä hahmoista tunnistatte. Meillä on kuitenkin digitaalinen pelaaminen ollut jo yli puoli vuosisataa mukana tässä meidän arjessa. Ja me, jotka kasvatetaan lapsia, niin tällä hetkellä ei ole ehkä niin paljon aikaa sille pelaamiselle, mutta todennäköisesti näistäkin hahmoista niin aika moni on jo tuttu. Ja ehkä semmoisena loppuajatuksena, ennen kuin päästetään tuolta Emma ääneen, niin on se, että pelaaminen noin yleisesti ottaen on ihan hyvä harrastus. Siihen liittyy kuitenkin sitten semmoisia asioita, jotka pelaajan on hyvä käsitellä sen kasvattajan kanssa, että se pysyy positiivisena ja tuo siihen arkeen sisältöä, eikä sitten muodostu semmoiseksi
riidan kylväjäksi siellä kotien arjessa.